Varmaan sitä mieltä, että parempi katsoa kuin katua. Musta se on vähän niin kuin ihmeellinen suomalainen sananlasku. Mä oon aina katsonut, mennyt ja katunut niin helvetisti. Tuntee vähän elävänsä vai mitä, Seppo? Suomessa on muutenkin vähän kummallisia sananlaskuja, niin kuin tämmönenkin, että ensimmäistä kertaa pappia kyydissä. En ole kyllä ikinä tullut miettineeksi, mitä se tarkoittaa, mutta kun kerran liippasi sen verran läheltä, niin rupesin itse miettimään, että mahtaako tämä tarkoittaa tätä. Kun satuin vaan piipahtamaan Tallinnan risteilyllä, siellä oli tää isä Mikro. Tiedättekö, tää sulonen pallukka. No se sai sitten tietenkin houkuteltua mun omaan niin hyttiinsä ja rupes menemään aika hurjaksi. Se oli meteli semmosessa pienessä yksissä aika moista, niin silloin mä mietin, että onks tää nyt ensimmäistä kertaa pappia kyydissä. En oo kyllä ihan varma, että oliko ite välillä apukuskin puolella sitten kumminkin. Ei mitään pahaa, hän on sulonen pullukka hänki. Mut tosi sen reissun jälkeen mä keksin sille kyllä ihan uuden nimen. Isä Mikro.